hienosti. Tosi hyvä tyttö. Hyville. Hienoa. Hyvä. Hyvä. Hei. Hyvin. Hyvin. Hip. Hyvä. Jes, miten taitava. Hip. Joo, saathan. Hyvin. Hän. Joo. Tara. Hei. Hyvin. Hip. Vau. Hip. Ali. Jes, lähi. Lähi. Hyvin. Pyöri. Jes, lähi. Hyvin. Lähi. Ali. Jes, hiip. No vau! Kuka oli tosi taitava? Hienosti. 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 Oho, menikö väärä kurkku? Ei sitä koska väärä kurkku. Taitava. On. Lähi. Lähi. Hyvin. Lähi. Vau. Lähi. Ali. Jes. Hiir. Hyvin. Pyöri. Jes. Hiir. Hyvä. Hiir. Tosi taitava hiir. Hiir. Hyvä. Vau. Tosi hienosti. Yes. Hyvin. Otetaanko tän? Vau. Pakki. Joo, vähän lähdettiin. Hiir. Oho. Mihin se jäi? Mihin se jäi? Hiil. Tule sieltä höpsi. Jes, miten taitavaa. Jes, miten taitavaa. Jes, miten taitavaa. No hyvin. Sitten vähän pakki. Tule. Pakki. Hyvä. Pakki. Hyvin. Pakki. Pakki. Hyvä. Miten taitava. Pakki. Pakki. Hyvin. Seiso. Pakki. Pakki. Vau, pakki. Jes, pakki, pakki. Hyvin. No joo, kuka oli tosi hieno. Hyvä, hyvä. Hyvin. Pihan siivous menossa. Täällä. Tara, jätä. Jes, hyvin. Hienoa. Oli tosi hyvä val. Hyvin. Tuppa tää. Tänne. Joo. Osaat. Tänne. Pizza, koira, pizza. Pizza minun koirani on. Tule! Jei! Miten taitava! Jei! Miten taitava! Tosi hyvin! Tosi hyvä tyttö! Tule Hoode!
Mennään oikein siihen. Tule. Oho. Ja tytön tuossa hävisi. Kyllä hän luulee. Täällä. Oikein. Pakki. Ota. Siinä. Pakki. Jes, hyvin. Pakki. Hyvin. Tiedätkö miten hienoa? Ota. Pakki. Hyvin. Joo. Pakki. Huono ohi. Jes, pakki. Hyvä. Tosi upea. Hyvä. Tara. Vielä vähän. Pakki. Pakki. Jee, hienosti. Hyvä. Tän tuossa. Hetkinen. Tule. Piip. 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 Yes. Ali. Yes. Lähi. Niin, lähi. Hyvä. Lähi. Lähi. Yes. Hyvin lähi. Right. Vau, miten hieno! Hyvin! Tosi hyvä! Hyvä tyttö! Saiko vielä vähän sitä jumppaa? Tara! Tara! Pujo! Yes! Pujo! Hyvin! Pujo! Yes! Pujo! Hyvin! Pyöri! Oo! Täällä! Pyöri! Vau! Pyöri! Missä? Uudelleen tänne! Asia! Pyöri! Pyöri! No joo! Uudelleen! Pyöri! Yes! Miten hyvin! Tosi hieno temppu! Hyvin! Uudelleen! Pyöri! Missä koira? Et sä kuunnellu? En ehtinyt! Pyöri! Yes, hyvin! Hienosti! Tosi hyvä! Kuka on hyvä? Me. Tule. Ma. Yes! Istu! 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 Noin! Seiso! Joo! Hyvä! Ma! Seiso! Yes! Hyvin! Hienosti! Jotain helppoja! Helppoja! Paineja! Paineja! Paineja mukaan! Siihen! Siihen! Oi oi oi! Kuka? Tee Steppu. Mitä teet?